Moikka ja tervetuloa mukaan meidän Imatran reissuille. Ekana lähdettiin kouluttaan toimitsijoita kisoja varten. Lähdettiin noin 6:30 aikaan ajan ja matkassa mukana oli tosiaan minä Siina sekä Ella ja Kikka. Matkalla pysähdyttiin aamuteelle ja viimein päästiin Imatran salille. Puolikaaviossa täällä on nämä voittopisteet. Eli tämä kertoo ottelijan numeron ja täällä hänen vastustajan numeron. Kikka piti tuon alkuosan teoriaa ja sillä välin me laitettiin Ellan kanssa tekniikkaa kuntoon. Päivitettiin koneita ja katsottiin, että kaikki on kunnossa sinne. Ja välillä tehtiin vähän tehtäviä teorian ohella. Ja viimeiset käsitekniikat. Kamai, punainen. Name. Aka, Joonatsuki, ko. Kamai ja sininen. Sitten oli lounastauko, josta jatkettiin käytännön harjoittelulla, mutta siitä ei ehditty sen enempää kuvaamaan. Parin viikon päästä koulutuksesta niin lähdettiin taas matkalle kohti Imatraa, mutta tällä kertaa Suomi Cup-kisoihin. Poikettiin matkalla Lappeenrannassa katsomassa vähän nähtävyyksiä. Siellä oli tollainen linnoitusalue, jossa käytiin pyörähtämässä. Käytiin totta kai myös syömässä, että jaksetaan sitten kasata kisapaikka. Mahat täynnä ajettiin tuulivoimaloiden ohi Imatralle kisapaikalle. Siellä oli tiukka aikataulu, kun piti lähteä mahdollisimman pian hallista jo pois, niin tehtiin ennätysnopea kasaus apulaisten avulla. Niin siitä tohinasta ei ehditty mitään kuvaamaan. Kisapaikalta kun päästiin, niin totta kai piti Imatrankin nähtävyyksiä katsella. Käytiin valtion hotellilla pyörähtämässä sekä katsomassa viereistä koskea. Se oli kuiva ja kivikkoinen, mutta hieno ja syvä. Sitten löydettiin portaat, jotka johti johonkin alas, mutta minne? Päätimme luonnollisesti tutkia asiaa. Löysimme kylttejä ja näistä kylteistä löytyi tarinapolku. Pienimmät olivat nekin hautautuneet metsän aluskasvillisuuden alle niin, että vain niiden köyryselät näkyivät. Hiisi oli saapunut kohtaan, josta avautui näkymä Koskiuoman yli. Vastarannalla kohosi satulinnamainen valtion hotelli. Se oli hallinnut maisemaa jo yli 120 vuoden ajan. Osa 7. Kivijätit. Pysähdy tähän hetkeksi kuuntelemaan tarinaa. Hiisi oli kulkenut polkua eteenpäin tähyillen ympärilleen. Tämä oli selkeästi joku jekku, jonka kipinä oli tehnyt. Tuon jännittävän seikkailun jälkeen päästiin viimein hostellille ja siellä oli maailman söpöin vastaanottovirkailijan nallukka. Löysimme myös huoneemme, vaikka oli vähän hakemista. Ihmettelimme myös omaa huonettamme, sillä tämä oli ensimmäinen hostellikokemus meille. Sitten mentiin iltapalalle aulaan ja samalla tehtiin pari tuntia koneella sportdata-hommia, että ne on valmiita sitten aamulla. Meidän kisapäivä alkoi kello 8 maissa. Aloitettiin se laitteiston ja koneiden asennuksella. Ai niin, toi paita. Asennettiin tietysti myös tabletit ja klikkerit. Käynnistyykö toi tällä hetkellä? Ottiko se mun täältä? Ja tutkittiin TV-asetuksia. Tietysti piti tulostaa aikatauluja ja sarjakaavioita, että
kisat voi alkaa. Ajallaan päästiin aloittaan. Aamu alkoi katalla. Tässä näkyy Empi-niminen kata. Ja tässä kun kisat oli käynnissä, niin me sitten tulosteltiin lisää kaavioita ja yritettiin ymmärtää tämmöistä erikoistapausta poolivoittajan laskennassa. Sitten kun kata oli ohi, niin vähän uudelleen teippailtiin ja viimeisteltiin juttuja kummiteen varten ja katsottiin palkintojen jakoa hieman. Sitten alkoi avajaisseremonia, mutta meidän piti siinäkin jatkaa tulostus ja muita teknisiä hommia, kun kumite oli alkamassa ja oli kiire saada kaikki ajallaan valmiiksi. Työnnitän Savolaisen Suki ja Karateliiton työntekijänä ja järjestävän seuran Imatran Usanku puolesta toivotan kaikki lämpimästi tervetulleeksi Karaten Suomi-kappiin Imatralle, joka järjestetään siis ensimmäistä kertaa Imatralla ja Etelä-Karjalassa. Imatran Usankulla on historiaa tuolla isojen kisojen järjestämisestä, mutta siitä on muutama vuosi vierähtänyt on ollut, mutta nyt ollaan taas asian ytimessä kiinni ja varovaisesti uskallani tässä kohti toivottaa, että nähdään myös ensi vuonna samat kuviot vielä isompana tapahtumana ja vielä viihdyttävämpänä kaikille. Kun kumitesarjat saatiin kunnolla pyörimään, pöydät toimimaan, niin me sitten viimein hiivittiin kohti lounasta. Lounaalla oli monenmoista tarjottavaa, ihan kauheasti kaikkea, kattokaa nyt. Herregud. Voisiko sit täällä on niinku 100 tilannetta aina saman tien? Joo, oletteko se kauan te olette ollut tällaisissa rooleissa? No, se on silleen pikkuhiljaa tavallaan siirtynyt meille, että viime syksystä nyt niinku täydellä vastuulla kahdestaan, mutta sitten muutama vuosi aikaisemmin jo tuossa auteltu edellisiä ja sitten toimitsijoina oltu monta vuotta sitten jo aiemmin. Joo. Yli 10 vuotta olemme olleet tässä kisatoiminnassa. Joo, no mikä teidät on saanut aikanaan lähteä karaten maailmaan ja tähän kisatoimintaan mukaan? Äsken näitte ja kuulitte pienen pätkän, kun Niko, näiden kisojen somesisällön tuottaja, haastatteli meitä. Hän haastatteli myös montaa muuta ton päivän aikana. Tästä lisää myöhemmin. Siinä oli päivän viimeisten kumiteotteluiden aika ja aloitettiin jo vähän purkamaan, mitä pystyttiin. Siinä sitten pääsi purku kunnolla käyntiin, kun kaikki sarjat oli käyty. Se meni kans sutjakkaasti ja kisat oli muutenkin kaiken kaikkiaan hyvin ja hienosti hoidettu ekoiksi kisoiksi. Niin kiitos meidän puolestamme ja nähdään taas ensi vuonna Imatralla.